Steel. Blades of Steel. NES-peli, jossa äänipiiristä on saatu irti puhetta, on aika huikeeta. MM-kisa huumassa ollaan jälleen kerran ja pelataan Nintendolla Blades of Steelia. Otetaan sieltä vaikka Oilers ja vastaan voisi tulla vaikka Kings. Toivottavasti ei kovin saman väriset paidat. Ei oo yhtään. On ne vähän, mutta ei paljon. Aika moni pitää NESin Ice Hockeyta Nintendo, tämän NESin parhaana jääkiekkopelinä, mutta mun on pakko sanoa, että niin hyvä peli kuin Ice Hockey onkin, niin Blades of Steelillä on kyllä ihan selkeät asiat, joissa se on parempi. Käydään niitä läpi vaikka tässä nyt samalla kun pelataan. Tänään Suomi hävisi Kazakstanille MM-kisoissa. Että erittäin hyvin menee, mutta me ollaan täällä silti kovassa kisahuumassa ja odotellaan parempia aikoja. Suomihan on hallitseva maailmanmestari tällä hetkellä, koska viime vuonna kisoja ei pelattu ja edelliset kisat oli siis 2019 kisat, jotka Suomi voitti. Eli siellä on maali, varma maalipaikka. Syötellään sinne vähän tolppa, ei tuu mitään. No niin, mutta ensimmäinen asia, joka Blades of Steelissä on parempi kuin Ice Hockeyssa, on se, että tässä nämä pelaajat on realistisemman näköisiä. Ice Hockeyssahan ne on sellaisia, voisi sanoa, niin kuin sarjakuvamaisia. Siinä on se läskiäijä, sitten sopusuhteinen äijä, sitten siellä on ihan nopea äijä, kun tässä taas on tämmöisiä niin kuin oikein jääkiekkoilijan näköisiä. Tässä on 5 kenttäpelaajaa, kun Ice Hockeyssa on vain 4. Jääkiekossa on oikeasti 5 kenttäpelaajaa. Eli tämä on selkeästi ehkä tämmöinen, voisi sanoa, realistisempi. Ja toki siis siihen aikaan, että ei ihan hirveästi realismin saralta varmasti voinut odottaa, mutta varmaan aika lähelle niin realistisen kuin NESillä saa jääkiekosta. Tässä on tappelut mukana. Just nyt tulee tappelu. Ai vitsi, meni tiukille, voitin sen. Matsi toki jatkuu suoraan tappelun jälkeen. Veiks toi tuomari sen pelaajan just sieltä pois? Onks noilla nyt yksi vähemmän niinku? Joo, eli tappelun hävinnyt pelaaja lähtee jäähyaitioon. Okei, tota mä en oo ikinä ennen huomannut. Se tuomari raahas sen vaan. Saadaanko me nyt niille siis 3 pelaajaa, jos me nyt voitetaan tää? Ei, emme voiteta sitä. Mutta tosiaan Ice Hockeyssa ei ole tappelut edes mukana. Muuten varmasti kyllä niin Ice Hockeyllakin on omat puolensa siihen, että minkä takia se olisi parempi jääkiekkopeli kuin tämä, mutta kyllä mä melkein itse, jos mun pitäisi valita, että kumpaan näistä pelaisi, niin melkein itse ehkä tämän Blades of Steelin valitsisin. Mä tykkäsin aina tosta, miten toi maalivahti ragee ja miten noi pelaajat tuulettaa tolle, että yksi on tuolla keskellä ja 4 vähän niin kuin ikään kuin luistelee paikallaan sitä päin. Pelithän tässä on ihan hullun pitkiä. Ja ai vitsi, tää on tosiaan niinku siis vaikeeta, että siis mä ohjaan myös tätä maalivahtia. Ja se on ihan selkeä ongelma, koska usein mä olen ohjaamassa puolustajaa, ja siinä vaiheessa kun veto tulee, niin mä olen vielä omissa ajatuksissani ohjaamassa sitä puolustajaa, niin mä ohjaankin maalivahdin pois siitä edustalta. Mistä päästään myös seuraavaan ongelmaan, joka on se, että toi tekoäly ei melkein koskaan lähde luistelemaan irtokiekkoihin. Eli siis tekoäly, noin vastustajat menee paremmin niihin, mutta mun omat tekoälypelaajat ei koskaan mene hakemaan irtokiekkoja, ne vaan vetelee eksyksissä tuolla pitkin kenttää. Se on tosi rasittavaa, varsinkin jos on tuolla yksin
maalivahtina yrittää torjua kaikkia vetoja ja siinä niitä tulee niin kuin 7 putkea. Ja tekoälyn pakki siinä vaan luistelee vieressä ja ei edes yritä tehdä yhtään mitään. Ja sä ohjaat aina yhtä pelaajaa kerralla, niin sä et tietenkään voi lähteä sillä hakemaan kiekkoon, koska sun täytyy keskittyä sen maalivahdin ohjaamiseen. Sitten jos sä lähdet sillä pelaajalla kiekon hakuun, niin todennäköisesti sä ohjaat myös maalivahdin pois omalta paikaltaan ja se ottaa kyllä päähän. Graafisesti mä tykkään tästä tosi paljon tästä Blades of Steelistä. Tää on NESin koneistolla hyvin tehty. Toi tuomari toimii hyvin tuolla pelin aikana mukana tiputtaa kiekon ja seisoskelee tuolla laidan vieressä ja aina kun maali tulee, niin se tuomari luistelee tuonne maalille hakemaan sen kiekon pois. Mitä niin kun teleporttaamisia ei tapahdu. Läpi ajo. Ei päästä. Ripariinkin päästiin siitä vielä, mutta ei mitään. Mitä paitsi tätä, mitä tämmöisiä tässä ei tietenkään ole. Ihan täys myllytys. Sielläkin joo, se tuomari vie sen sinne. Jäähyaitio. Mahtavaa. Ja siihen loppuu ensimmäinen erä. Kaikki 3 erää pelataan. Mä en oikein siis... Mä en tiedä siis, onks mä niinku vaan nyt joku nykyjonne, joka jolla ei enää niinku attention span riitä vai mitä, mutta musta jotenkin tuntuu, että toi ensimmäinen erä riittäis matsin pituudeksi. Siis 3 tän mittaista erää, ne tuntuu jotenkin tosi pitkältä pelata. Ja siis, kun nää NES-pelit nyt on tämmösiä, mitä nää on, toki nää on ollut silloin hyviä, ja jossain niin kuin nostalgia huuruissa näitä pystyy edelleen pelaamaan, niin kuin minä tässä just nyt teen ja olen innossani. Mutta onhan tää siis oikeasti, jos ollaan ihan rehellisiä, niin kyllä niin kuin tosi monet NES-pelit on tosi itseään toistavia. Varsinkin urheilupelit, että oli se sitten Ice Hockey, oli se sitten Nintendo World Cup tai Blades of Steel, niin ne matsit vaan niin kuin nykypäivän standardeilla tuntuu tosi pitkiltä ja se toiminta tuntuu vaan tosi itseään toistavalta. Ehkä sitten jos pelataan 2 ohjaimella kaveria vastaan, niin se tuo varmasti helpotusta siihen, mutta kun on tottunut pelaamaan just 10 sukupolvea oikeasti melkein, ei nyt ihan, mutta monta sukupolvea parempia urheilupelejä, joissa on niin paljon enemmän ominaisuuksia, niin kyllähän tämä oikeasti ihan rehellisesti kämäseltä nyt tuntuu. Ne tappelut tästä tulee kyllä tosi paljon. Ei voi olla niinku siitä ainakaan, että oltais nössöilty. Tosi vaikea voittaa toi tappelu. Siis välillä sen voittaa ihan niinku vaan nappia hakkaamalla. Mutta sitten välillä sitä ei voita niinku millään. Mä tykkään tässä, miten toi kaatuu, kun se menee tätä veskaan päin. Onkohan tässä eritasoisia tappelijoita? Onkohan nää niinku silleen, että jotkut noista pelaajista on kovempia tappelijoita kuin toiset? No ei oikein tuolla jäähyhommallakaan mitään merkitystä, koska musta tuntuu, että se ei vaikuta mun joukkojen toimintaan millään tavalla. Että onko mulla 4 vai 5 pelaajaa, että ihan samalla tavalla täällä mennään. Ai vitsi, se pääs pahasti siis. Tuo mun hahmo on joku hulkki, kun sillä on vihreä pää.
Kyllä tämä oikeasti kieltämättä pitkältä tuntuu tämä matsi. Ja sitten jos niin kuin miettii silleen, että pitäisi pelata se koko turnaus. En tiedä jaksaisiko. Jaksaisiko vääntää koko turnausta läpi oikeasti nykypäivänä. Silloin just niin kuin 90-luvun alussa, kun näitä pelas, niin kun ei oikeasti vaan ollut muuta pelattavaa. Jos halusit pelaa tunnin Nessiä, niin kyllä tämmöisen turnauksen veti mielellään läpi. Se oli oikein kiva ajan viedettä silloin. Mutta ei se vaan niin kuin, ei se vaan enää oo. Melkein tosta olisi kyllä pitänyt maali saada, mutta eipä tullut nyt. Pitäisikö me yrittää pelata tasuri, niin päästäisiin rankkareihin. Mä haluaisin kaikissa urheilupeleissä se mahdollisuuden, että mä näen tuloksen koko ajan. Se on mitä haju paljon niin kuin siis peli nyt on. Mä vissi johdan yhdellä. Annetaan niitä tehdä yksi maali. Anna nyt, saat vaan pari, tee. Hyvänen aika, tee nyt maali. Mihin se menee? Aika loppu. Mä johdan kahdella. No niin, annetaan niitä tehdä kaksi maalia. Are you ready? Oi vitsi, vähän siistiä. Mä en muistanut, että tässä oli tämmönen juttu. Okei, tää on siistintä ikinä. Kyllä tää nyt pelkästään tän asiasta tää jättää kyllä Ice Hockey niin kuin ihan täysin blam. Pledge of Steel. Se oli vika erä. What an exciting game, fantastic graphics, awesome music. All your friends will want it. Hetkinen, mitä täällä tapahtuu? Selvä. Ei, kyllä se nyt alkaa kolmas erä. Okei. Okay. No mä ajattelinkin jo. Eli siis toi oli vaan niinku siis väliaikamainos. Ja siellä tuli mainoksella Blades of Steel -mainos tuolta Jumbotronilta. Vähän siistiä. Toi oli kyllä makeeta. Toi on kyllä about coolenta, mitä mä oon tänään nähnyt. Miksi mä yritän tähän maaleen? Mun pitäisi tehdä pelaa tasapeli noitten kanssa, me päästäisiin sinne rankkarivetoihin. No niin. Tietenkin nyt mä häviän tämän, koska mä rupean antaa niille tasotusta. Se olisi kyllä niin perus. Eli eiköhän me nyt yritetä kuitenkin ainakin vähän pikkusen tätä, mitä mä nyt sanoisin, pelata aikaa, jouduttaa, koska nyt jos mä annan niille vaan tehdä nyt suoraan maalit, mut hitto sit jos mä odotan sinne ihan loppuun asti, niin ne ei Sale saa sitä maalia. Sillä mä häviän kaikki tappelut nyt ihan tahalla. Saadaan hirveä ylivoima niille nyt tappelu aikaiseksi. No niin, nyt mä häviän tänkin, saadaan me niinku 5-3 vastaan noin. Onks mä nyt kaksi pelaa? Joo, se on kaksi pelaajaa. Jää vai tässä, mulla on kolme kentällä vaan. Silti tullaan kolmella ja tähän maali. Okei, mä tiedän, että mä yritän tehdä nyt tasapeliä, mutta totta kai mun täytyy tehdä 5-3 vastaan alivoima maali, sehän on nyt ihan selvä. Kato, siellä tuli yksi mun pelaaja takaisin kehiin. Eli kuka tahansa tekee maalin, niin sieltä tulee yksi vaihdosta sitten, tai siis jäähyltä sitten pois. No niin, mutta nyt annetaan niiden tehdä noita tasoitusmaalit, meillä on enää 13 minuuttia aikaa.
se ei ole kyllä oikeat 13. No niin, te. Mihin sä menet? Siellä oli vapaa paikka. Oikeasti mä yritän antaa teille maaleja. Mihin sinä menet? Et oo tosissas. Noin, hyvä poika. Ei ollut niin vaikeeta, eihän. Mä en omista ice hockeyta, mutta jos mä sen jostain saan, niin mä teen siitä kans videon kyllä. Toki se olisi siellä Switchin NES Online-palvelussa. Oi, se syki omarin, siistiä. Nyt pitää vaan saada niinku siis pidettyä tähän homma. Silleen, että noi ei pääse johtoon. 5-5. Nyt on maalirikas peli kyllä. Nyt on maalirikas peli. Voinko mä vaan luistella täällä karkuun? Mä oon kyllä aika saanut, että ei onnistu, että ne saa sen maalin jossain vaiheessa. Ei, mä en yllä siihen. Ei. Mä yritin sen voittaa, mutta ei vaan onnistunut. Tarkkaan, että ette vahingossakaan yritä vetää. Älä vedä. Vitsi, tekin niin mieli vetää lämäri tonne verkon perälle, kun se oli noin vapaana. Älä anna sille kiekkoon, mitä mä puhun. Nyt on pakko voittaa tappelu, että saadaan kiekko sinne haltuun. Kunnolla turpaa vaan. No niin. 2 minuuttia jäljellä. Ei vitsi. Hullut. Ihan paniikissa saa olla oikeasti koko ajan. Ilmeisesti peli aika kuluu tämän tappelunkin aikana. Niin tää nyt ihan hyvä tää. Tää tappelu tässä on ihan hyvä asia. Noin, nyt saadaan viimeisetkin sekunnit kulutettua tässä. Itse se on vaikea välillä voittaa oikeesti. Ei niinku, ei maha mitään. Ota se nyt! Jes, noni, jes, huhhuh. Meni kyllä tiukaksi. Noni. Oi vitsi, se torjui sen hienosti. Tässä ei pääse siis hyökkäämään, vaan pitää vaan pitää lämäri tuolta. Ei! Miten se sen teki? Se meni mun räpylän yli. Huhhuh. Huhhuh. Et oo tosissasi. Ei, se tuli keskelle. Se lähti ihan siltä, että se lähti se reunaan, mutta se tuli keskelle. Mäkin vedän keskelle. Mä vedän keskelle ja alas. Ei olisi pitänyt sanoa ääneen, se Sale kuuli. Nyt on oltava tarkka. Loistava torjunta. Aivan loistava pelastus.
Yes. Yes, hyvä. Tuolla on pakkotorjunnan edessä ja sitten siellä näkee pakkomaalin edessä. Nyt mä jännittää. Ei vitsi, mikä kilpitorjunta. Just venytti kilven siihen eteen. Ihan mahtava. Ei, se torjuu sen. Ai. Ja niinhän siinä nyt Los Angeles ottaa tästä sitten voiton, eikö niin? Joo. Kiitos katselusta. Tässä oli Retroykä, Blades of Steel, ja me nähdään seuraavaksi todennäköisesti NHL 99 videon merkissä, ellei mulla tuu mieliteko tehdä jotain muuta. Ja sieltä lähtee Kingsi, lähtee vielä kunniakierrokselle, ja näihin tunnelmiin lopetamme tämän videon.